niin tää paikka. Ei. Hetkenä, mistä ne tulee? Täältä. Okei, kans siis liikkuu varmaan. Oho. Sut mä muistin. Okei. Okay. Tallennetaan. Ja sit mennään. Tulee nyt pätki. Kiitos aseesta. Heitä se. Yes. Hetkinen. Okei, mites tää pelattiin? Kyllä tosiaan aika paljon haastavampi onko pelaa vaikealla. Aa! Missä sä tulet? Oho. Okei. Okay. Mites me tää pelataan? Tää on tää. Siitä saitte. Abo. Vieläkin. Mitä? Joo, nää on ihan raivostuttavia. Ihan raivostuttavia. Manhaket. Okei. Okay. Okei, okay, mennään. Moi.
Lisää. Mitä? Jättäkää mut rauhaa. Siellä on vieläkin yks. Mitä? Herregud. Herregud. Niin. Pyörätä sitä vaan. Mitä? Et oo tos... Nyt mennään. Mä en jää noita taistelemaan. Eikä ne seuraa mua tänne. Ei. Hyvä niitten kannalta. Okei, hengittämään. Eikä ne vaan seurannu mua tänne. Toivottavasti ei. Loading screen. Okei, mitäs täällä on? Ai niin, tää paikka. En mä tiedä miksi, mut toi pelastutti mut. Pois tieltä. Ai. Siis mä vihaan noit manhakkeja. Mä niinku... Niin hirveitä. Syö se. Hui kamala. Mistä tässä tuli? Onneksi päästiin pois noista ahtaispaikoista. No, täälläkin on aika ahdasta, mutta ehkä vähän on varampaa kuin tuolla. Hey, you're Freeman, aren't you? Mm-hmm. We got word you were coming. You got here at a bad time. Black Mesa East to Station 6, do you read? Dr. Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Repeat. Gordon Freeman has returned. It is critical he reaches Black Mesa East. Better get going now. Yeah. Hip-hop.